Rakkaat levyjen ystävät, kuten varmasti tekin olette huomanneet, esimerkiksi oopperalaulajat tällaisissa, kuten Pajatson aariassa, jossa pitää nauraa, ja vastaavissa naurulauluissa nauravat niin tekopyhästi, teennäisesti. Ja minä olen saanut siitä nyt jo kystä kyllin ja aion demonstroida teille, miten on naurettava. Jos laulussa pitää nauraa, niin se pitää tulla suoraan sydämestä tähän malliin. No niin, lähdetään. La la la. He he he. He he he. He he he. No niin. Riemuiten kuljen kuin kuningas mä oisin, maantiellä herra on. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran kuutamoon, nauran kuutamoon. Koko itses pukke, olen mies. Kun Caprin saarella näin mä kerran Chiinan kauniiksi mainitun. Rubikon. Ai, tästä voidaan. Lorditkin huuramaskat se kauniin signorinan. Kiina tahtoi muun. Kiina tahtoi muun. No se sitten. Ja mennään eteenpäin. Espanjan savuin ja mustasukkaisuuden miehistä nähdä sain. Toisaalta naisten silmät saivan kiillonuuden, viini virtaas vaan. Viini virtaas vaan. Putosi. Meni kauhean valinta. Palat pirstalilla. Puppe pitää nyt tehdä.